Mikä se on? Isä, saimme vieraan. Tuollaiset oliot syövät meidät välipaloiksi. Oi ei, en pärjää teille! Tulossa elokuvateattereihin. Löydä maailma, josta olet vain uneksinut. Hei, varo vähän! Tuollahan se sun tyttösi. Sä tarvitset vaan vähän apua Lennan lemurilta. Walt Disney Pictures esittää tarinan rohkeudesta, ystävyydestä, uskollisuudesta Sinä jaksat kyllä! ja toivosta. Pysykää yhdessä! Dinosaurus.